life is roading. It doesn't matter if I fall, I'm not in haste. Ville när den är värst. Hyvä. Sillä. Oh.
laittaa, että jos haluaa jotain sanoa. Ai siitä, mitä me ollaan oltu tällä tekemässä. No esimerkiksi. En mä ehkä halua sanoa sitä mitään. Haluan kehua Sakoa ja Lauria ja hyvää kahvia, joka oli Lissun leipomosta. Vai siskon? Sille. Siskonko? Kaikki mitä näitä oli unta. Se oli unta. Life is like standing on the air, only wind moving me eating fair, blowing me away. I have thought myself countless times today. Is there another way? I can't think about what it could be like, but when it comes to mind I can't be sure it is right. I'm scared of myself again. I see what's left to me. Is there a cure? I just wanna be free. I see what's left to me. Is there a cure? I just wanna be free. I find myself thinking, sort of smiling and pretending everything's fine. I got friends, I got people around me. Do they even care? Been running towards the end. I have no words, have no reasons. Headaches for even trying to find one. I realize the road I'm on. There's only one solution. Jaha, sit aloitetaan Narayanin rumpunauhoitukset. Tällä kertaa tehdäänkin täällä Sorviksella. Tehdään pohjat koneelle. Sit ruvetaan tosi toimiin. Vai mitä? Mm-hmm.
sen tota Laurin kitaraa vähän pienemmälle, sit se on aika pinnassa. No. Ihan lykäys, et pistä vielä vähän aikaa niin. Tää on hyvä. Sillä mennään. Täällä taas ollaan, kolmospäivä äänityksiä. Tästä se lähtee. Kölvit on paikalla ja vähän nälkä. Kai me tästä nyt eka syödään vähän jotain. Ja sit. Joo, täällä syömässä. Thank you.
Why do we always hurt the people who matter the most? We try to fulfill our lives no matter the cost. Fame, ridiculous excuse to do as we please. Obsession for ruined minds no more than a disease. Good, it was taken away. That it was taken away. Rock-historiaa. Ei tehtykään vielä. Hämäsin. Rakkaat katsojat, nyt teemme.